Näköjään Henki valmisti kaiken. Henki, sinulla on henki. Oletko jo käyttänyt kaikki toivomukset? Ole kiltti, älä puhu siitä. Se on liian tuskallista. Aaksi sää! Aakko naulusta! Aivan Henki, Kiristin turvatoimia, ei palvelijoita, vain lähimmät perheenjäsenet. loistavaa. Tässä on... Ei roistoja tällä kertaa, paitsi toi papukaija tietysti. Katoppa tätä. Olette tunkeutuneet Aladinin ja Jasminin häätilaisuuteen. Teidät eliminoidaan. Pum! Vaarallinen ja aseistettu. Haluaisin mä nähdä yhdenkin niistä rosvoista yrittävän häihisi. Saisinko esitellä? Varkaiden kuningas. Kaikki yksiköt! Tämä on hälytys! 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 Pojat toiselle sotaan! Hälytys! Hälytys! Ratsuväki, rynnäkkää! Hälytys! Hälytys! Geronimo! Apaksi! Navajo! Pocahontas! Älkää liikkuko, tai ammumme itsemme! Henki! Suu poikki alta, tällä on kilometripituinen rikosrekisteri. Henki! Hän on isäni. Tilanne ohi, taukopaikalla. Jos sä olet Alin isä ja Varkaiden kuningas, niin mä haluan tietää vain yhden jutun. Niin? Saapiko olla lihava kuin kallo?